toi katto. Ai, mitä helvettiä? No nyt. Nyt oli vähän paha. Mistä pressi tai joku? Mä toin morkkaan vähän päälle. Tua. Tässä, kaks äijää. Nehan, miten ne tiesi, missä mä oon? Täh! Mä? 8, 7, 6. Miten ne tiesi, missä mä oon? Joo, mä kuolen. Joo, se on ihan fine. Ah, vittu, koulutus. Joo, katolle ländäs joku. Asti, jäädä. Aa, se näkyy. Se on veli ja ville rammit. Pelasta kodava. Merkkas mut. Tai ländäs. Ja vahoit. Paitsi. Heil se yhä. Ja. No mä oon disablattu. Kaks tiimiä, kaks playeri, hei. Oho. Pistä pressiin vaan sinne ja... Ehkä meikäläinen backsoniin ja... Jup. Crackit! Tuli nyt siihen. Sait se. No. Hyvä. Kaveri on jossain. Paljon sulla massii? Ei tarpeeksi. Oi hyvä, hyvä, hyvä. Pressii vaan siihen. Nice, hyvä. Kyllä. Tuliko sille niin paha hitti siitä, kun se kuoli mun kiikarilaukaukseen? Ilmeisesti. Ois ihan kiva nähdä se. Mä otan lisää limuun. Helen back! Nicely done!